Tuossahan ei ollut mitään perkkuilla, nämä laukaus vaan. Tuossa luoksen päästelyssä varmaan on niin rodunomaista näille on, niin on semmoinen aavistuksen ujous. Se tulee moikkaamaan, mutta pikkusen ujohtelee tullessa. Kovuus, pehmeys, kuinka siihen nämä ärsykkeet vaikuttaa, eli voitaisiin sanoa, että se on oikeastaan koiran muisti, kuinka se muistaa ne paikat, tilanteet, missä sille on aiheutettu jotain. Niin kyllä se ne muistaa, eihän se millään tavalla niin kuin sinkoilu eikä silleen fyysisesti voimakkaasti niitä väistänyt, mutta hyvin semmoista hienoa eleistä väistämistä. Ja tuo pimeähän osoitti sen, että se selvästi tiesi, missä sä oot. Se reagoi joka kerta, kun sille annettiin se pieni houkutus emännän kannalta, mutta kun yksinkertaisesti vaan ei taas sut vienyt eteenpäin. Se ruskea paperi sillä lattialla oli niin kuin liikaa ja nämä niin kuin tuntuu aika käsittämättömältä. Mutta se on +1, hieman pehmeä. Sehän ei tarkoita mitään muuta kuin, että se on hieman niin sanotusti taipuisampi. Temperamentti. Siitä tuossa vähän keskusteltiin, että mitä se on, ja se nyt on vähän siinä ja rajoilla, että onko se kohtuullisen vilkas kautta vilkas, ja Vilkkaaksi nyt merkittiin, se koiran eduksi kääntyy siinä ja ihan oikeinhan tämä koira tekee asiat, ja se, että nyt vaan kysymys kuuluu siitä hienojakoisuudesta, että onko se nopeus ihanne tuossa reagoinnissa vai eikö. Mutta joka tapauksessa se on +3 vilkas nyt tässä. Hermot +1. Tuossa seinällä rupesi näkymään, alkoi kieli virua ja puhalluttaa. Ja siitä se ei puhalluttanut, että fyysistä rasitusta oli, vaan sisältäpäin rupesi lämpö nousemaan. Eli sen verran se niin sanotusti sieluun kävi. Mutta ei siinä mitään se oli, eli se oli +1 hieman rauhaton tässä. Mutta sanotaan näin, että henkisesti kuormittu pikkusen. No, taisteluhalu, leukojen lihaksiston käyttö, kohtuullinen +2. Siinäkin tuo pidättyvyys tai se aavistus, se semmoinen varauksellisuus todennäköisesti vaikuttaa, että pikkusen katsotaan, että lähdenkö vieraan kanssa vai enkö, ja vähän haetaan sitä luottamusta. Puolustushalu. Siinähän se lähtöasetelma oli sinun sivulla ja sen jälkeen se rupesi vetäytymään tuonne taakse. Koko ajanhan se oikein päin siinä oli, mutta ei siinä niinku oikein paukkuja siihen tilanteeseen sillä tavalla löytynyt. Se jää tuohon arvosanalle pieni +1. Mutta sekin nyt edellyttää selkeästi jotain. Samoin tuo terävyys, tuo seinä, kun se yksin jätettiin tuonne, niin siinä oli vähän semmoista lainausmerkissä kitinää, että ei aika ajoin saanut selvää, että itkikö se sinun perään vai itkikö se sitä, että elä äijä tule sieltä. Mutta ei se niin kuin fyysisesti, ei niin sanotusti kantti kestä lähteä nousemaan. Että sitten kun sitä painostettiin, niin sittenhän se vaipui siihen seinän viereen. Ja sehän on viisautta. Jaloissahan se on vika, jos turkisessa. Eli se on pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, mutta joka tapauksessa mikä minusta on niin tärkeintä, että koira on rehellinen, ottaapa se kantaa miten hyvänsä, mutta kun uhka päättyy, niin se päättyy silloin molemmilta ihmisiltä ja eläimiltä. Ja toimintakyky, eli tuo pimeä huone, siellähän me jouduttiin vähän tahmomaan, että väyliä päästä sinne ohjaajan luokse on monta, mutta se on jostain syystä osoittautunut yllättävän vaikeaksi. Nythän se ei ollut edes, vaan sanotaan, että se oli valaistus semmoinen, että siellä näki koko ajan, mitä siellä tapahtui. Mutta kuitenkin plussalle ja kohtuullinen kokonaisuudessaan. Ja miinuksiahan täällä ei ole missään, ja pluspisteitä on 155, ja tää lienee esimerkiksi, eihän me rotuja arvostella, mutta sen verran näitä nyt on tässä ollut, että yli keskiarvon joka tapauksessa.